Sitten Permannolle vuoroon Venäjän kokenein jäsen tässä joukkueessa Jelena Samolochikova. Hienosti alkaa hänen sarjansa. Alkuun nähtiin 1,5 kertaa voltissa taaksepäin ja voltti 3 kierteellä tuonne, mutta siinä valitettavasti alueen ylitys, josta kymmenys pois. Nyt puolestaan 2 voltti kerien koko kierteellä taaksepäin. Sitten puolivoltista voltti suonin vartalaan koko kierteellä. Siinä puolestaan voltti 2 kierteellä taaksepäin. Ja loppuun nähdään hänelläkin 2 voltti taittain taaksepäin. Näin siis Jelena Samolochikova, joka muun muassa Sydneyssä olympialaisissa voitti Permannon sekä myös hypyn kultaa. Pravdinan pisteet ovat 14,325. Aivan tuossa Sydneyn loistossa ei enää Samolochikovan sarjakaan ole. Silloin hänellä nähtiin muun muassa 2 voltti suorin vartaloin taaksepäin tuolla